Joo, Windows 7 sitä nyt sitten joutui siirtymään, kuulkaas ihmiset. Tilanne on nyt se, että mitäs me tehdään? Tehdään se nyt vaikka silleen, että laitetaan tää vitun kamera tohon. Mulla on tässä tällainen laite. Mun täytyy nyt tehdä semmonen homma, että tää on kumminkin vittu neljäytiminen kone. Asuksen emo ja silleen, niin mun täytyy katsoa, että missä tää ihan oikeesti menee. Onks se tämä? Mikä piuha täällä nyt vittu on? Se on toi. Vittuun tosta. Sitten tänne tarvis sähköä saada. Onks tää nyt sitten... Mitäs perkelettä? Siis milläs vitulla mä tän saan tänne kiinni? Siis 100 johto pitäisi jostain keksiä. Mä en saa tätä suoraan tähän kiinni mitenkään. Mulla oli jossain 100 johtoja. Mä oon nyt asentanut Windows 7. Mä joudun itse asiassa tekemään, mä haluun kaikki vitun sähköpostit tonne koneelle. Mistähän mä tekisin muuten 100 johdon? Tossa on. Mikä helvetin muisti tää on? Tässä ei lue mitään. Mä tarttisin muuten myöskin... Siis vittu on tää nyt saatana, kun täältä tulee kaiken maailman häntää matkas. Miksi tässä on tällainen? Noi, se lähti siihen poistoon. Tässä on 200 johtoa. No, sama se. Kaksi kappaletta 100 johtoja. Noin, mulla on jossain niitä laatikollinen. Luultavasti ne on tuolla takana. Mä tarttisin ihmiset, kuulkaas, vittu muistia tohon koneeseen. Kun mä tykkäisin kuitenkin... Kyllä mä haluaisin ruveta video noit juttuja editoimaan. Toi meni vitu yksi äskönen video. Mä en tiedä, miksi tuli niin helvetin heiluvainen versio. Mikä sen oikeesti aiheutti, mä en tiedä. Mulla on tossa muistia, kyllä. Tää on vähän epäselvää. Tää on muuten 2 gigan muisti läppäri tollanen. Tollasta mä nyt en tarvi perkele, mutta näitä mä tarttisin. Vittu, ei näitä kyllä tarvita mihinkään. 256 DDR, mitä helvettiä? DDR2, 256 megaa, tämähän on niin lähinnä vitsi. 256, 256, 256, 756. Se meni XP:llä vielä, toi satsi. Mulla oli jossain... Mulla oli jossain, mut missä? Tossa. Ja kun mulla on tällä hetkellä tällainen kampa täällä. Tää on vitun hyvä kampa, mutta mulla on vaan 2 paikkaa. Mä en tiedä minkä kokoisia kampoja näitä on olemassa, mutta muistia mä tarttisin lisää. Tuolla on nyt 4 gigaa, tai ei 3,5, mitä se on nyt sit näkee tuolla. Sitä pitäisi saada enemmän. Harmi, kun ei ole noita paikkoja enemmän tuossa koneessa. Mulla olisi ollut tässä tätä muistia. Kyllä, joku lahjoitti muuten tätä muistia mulle. Mä oon sitä... Itse asiassa muuten... Nää lähtee kyllä perkele. Tuossa on pikkasen nopeampi kone. Missähän se muuten nyt menee? Vittu, mä kasasin sen jonnekin haista vittu koteloon. Mihkä ei käynyt edes toi
perkeleen poveri. Mutta olkoos noin nyt tossa. Noi on oikein hyviä muistoja, mutta tota, nyt on vuorossa tämmönen operaatio, kun. Mihin mä laitoin muuten ne vitun satapiuhat? Tänneks mä ne laitoin? Ei, nyt ne hävisi taas johonkin. Tää on kyllä oikeesti tosi mukavaa, kun mun muisti on niin vitun mukava. Hyvä. Mihin helvettiin mä ne muuten vittu laitoin? Toi on pakko nyt kloonata toi levy. Ei tosta tuu niinku vittu mitään. Koska tota, tois mä ne nyt oikeesti tän, niin tossahan ne pöydällä perkele on. Mun on pakko kloonata toi, jos toi hajoo toi levy. Mä oon nyt saatana tehnyt kaverin ohjeitten mukaan. Toikin on hauska juttu muuten, kun kaikki luulee, että mä tiedän niin vitusti. Mä en oikeesti tiedä yhtään mistään mitään. Mä tiedän jotain alkeita. Ihan oikeesti ihmiset, saatana. Joku ehdotti mulle, että pitäisi lähteä opettamaan ihmisille, nuorille elektroniikkaa. Kaunis ajatus, mutta kun mä en oikein siitäkään ymmärrä mitään. Mitä vittua täällä tapahtuu? Tänne tuli näytön säästäjä päälle. Sekin pitää muuten rapsia helvettiin sieltä. Vitusti on kaikennäköistä säädäntää. Jumalauta, eikä kun siis tämähän nyt näyttikin vittu. Mulla on tässä tällainen näyttö, perkele. Tollanen. Mikä ei herää henkiä. Mun pitäisi sitäkin jossain kohtaa tutkiskella. Mutta mä joudun tekemään nyt tästä tällaisen hyvinkin epämääräisen systeemin. Mä lyön tosta ton satalevyn tohon piuhan kiinni. Tää on kans joku lahjotti tän mulle. Tää on nyt ensiesitys tälle. Teillä joillain ihmisillä on niin helvetinmoinen kiire, kun te olette jotain mulle lahjoittanut, niin en mä heti niitä ota käyttöön. Mulla on oikeesti se vitun ADHD. Ja mä oon tällainen ihminen, mä teen sitten kun mua huvittaa. Musta ei ole koskaan ollut sellaiseen toimenpiteeseen, että siis mä en vaan vittu kykene. Siis mä teen silloin kun mä teen. Onks meillä täällä yhtään tässä. Mä huomasin muuten, että tässä on kaksi konkkaa pullistunut, mutta noi on onneksi pieniä konkkia. Mä otan jossain vaiheessa tämän kyllä työn alle. Toinen on tuossa Rekkulan nurkilla. Ja yksi on sitten tuossa. Onks tää saatana? Täällähän on perkele vapaa virtapiuho. Ei tarvi siis toisin sanoen. Minkäs kokonen tää on? 80. Tää on pikkunen levy. Sillä ei ole mitään merkitystä. Mä kloonaan tän paskalevyn tänne. Toivottavasti ei nytkähä, kun mä laitan tähän virrat lennossa kiinni. Ei tapahtunut mitään. Noi. Nyt meillä pitäisi olla siellä kohta levy. Noin. Mä laitan uspin kiinni tänne. On vähän uspit käytössä. Laitetaan se tonne. Kumminkohan päin tää nyt tässä kuuluu olla. Tääkin on kyllä sellainen paska tää koko USB. Menesty perkele sinne. Noin. Toivottavasti toi löytää ton levyn tosta. Katotaan. Katotaas muuten mitä siellä on. Noi voitais kopioida tonne palvelimelle. Tää on hyvä asento muuten tehdä. Tässä mä yleensä
Mä tykkään olla tällaisessa asennossa. Mulla jotenkin järki luistaa jostain syystä paremmin. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Kopsataan tonne. Tää toimii tosi hienosti tää 7. Vai onks tää nyt sitten vaan taas tätä hienoutta, kun on asennettu uusi systeemi, niin mikä tää nyt on? Keekö tää vittu on? Siika taas nyt vähän se. SV Setup, mikä vittu se on? No. Ei hyvä jumala, sinulla ei ole oikeuksia käyttää tätä kansiota. Haista nyt vittu. No kyllä mä sitten sinne kumminkin pääsin. Nyt yritetään... Katsotaas nyt toi G-asema, miten iso se on. Se on 80 giganen levy. Vittu, pistetään se... Pistetään se alusta, että... Vittu, kun tuli... Tuli jumalauta tota... Tuli perkele tota... Suomenkielinen Windows 7. Tää on vähän huono mulle. Noi. Sulje. Nyt tehdään kyllä vittu täydellinen levyklooni tästä saatanan paskasta. Ei kun asennetaan avasti nyt vittu ennen. Nyt se on tuolla. Minkä takia täällä aukee opera, perkele? Joo, ja mistäs vitusta toi opera muuten tietää Facebookin salasanan? Nää on taas näitä erittäin hauskoja juttuja. Mä oon kyllä Firefoxiin sen kertonut, mistä saatanasta tää nyt sen nussi. Asennetaas toi avasti tänne. Avasti. Tässä on ilmeisesti sellainen verkkokortti, millä pystyis niinku herättelemään koneen henkiä. Sekin hierarkia mulla on ihan täysin tota... Mä en tiedä käytännössä, miten se tapahtuu. Mä tiedän, että se on mahdollista, että koneita voidaan sammutella. Otetaan tosta ilmanen... Ilmanen tota avasti. Katsotaan tota... Tallenna. Otetaan se tonne CNA-kansioon ja... Tosta lähtee. Tää toimii yllättävän hyvin. Mä vedin tolla saatanan Sony Vegasilla, tosin kun mä en osaa sitä käyttää. Se on vaan nyt oikeesti semmonen juttu, että nää ihmiset, mitkä täällä luulee tosissaan saatana, että mä oon niinku nero näissä jutuissa, niin vittu mä mitään Dropboxeja ota käyttöön. Helvettiin, se on vakoilija, normaali asennus. Jatka. Tuotteen asennus käynnissä. Tässä kävi kuulkaas ihmiset silleen, että mun loppu tota noi perkeleen töpselit kesken. Mä haluisin vielä tällaisen yhden töpselin tohon käyttöön. Mutta tota elämä välillä on. Sitten mä laitoin hyllyn tonne ylös. Kattokaa, näettekö te? Tuolla hylly. Toski on hylly. Ja näin. Asennetaas tää tänne. Tää oli näppärä, kun mä asensin tän Windows 7, niin tää asentui ihan tällaisesta tälleen helposti, näppärästi tonne koneen perään. Joutui kyllä BIOSista vähän runkkailemaan, että saisin sieltä tunnistumaan. Ja sain mä sen tossa käynnistymään, joo.
mut sitten tota semmosia tekijöitä sitten, että mä luulin, että kone aina kaatuu, mutta tota sit kaveri neuvoi mua siinä hommassa, että miten toi homma menee. Eli tota eli voi joutua 15 minuuttia venttailemaan, että homma lähtee taas jatkamaan matkaa. Nyt asennetaan tota avastia. Kyllä se avasti on ihan hyvä olla tuossa olemassa. Kyllä tämä jouhevammin tämä toimii, kun on 64-bittinen softa ja 64-bittinen vittu käyttöjärjestelmä ja näin poispäin, 4 ydintä. Muistia pitäisi olla enemmän. Jostain syystä tämä 7 tunnisti tuon mun näytön ohjaimenkin heittämällä. Mulla on 2 näyttöä edelleen tuolla. Mulla on myös toi vanha XP:n asennus muuten. Olikohan se tossa? Mulla on tossa se vanha XP:n asennus tässä näin. Et sen kun mä tyrkkään tän koneeseen kiinni, niin taas mennään. Mikäs tää muuten vittua? Itse asiassa mä en muuten tiedänyt kumpi se näistä oli. Mun mielestä se oli tämä. Musta se oli tämä ja mä vaitan sen kyllä vielä sinne jemmaan. Mä joudun nimittäin puuttaamaan tän vielä XP-tilassakin tän paskan käyntiin. Koska mä haluan, mulla on kaikki tolla kiintolevyllä, mulla on kaikki tota mulla on ohjelman asennus on valmis. Eikö avasti enää vaadi muka puuttia? Tää lähti vittu keskeytä. Ei tarvi mitään tarkastuksia perkele tehdä. Mä oon asentanut tänne nytte, mulla on softaa. Kloonisofta, Vegas, Pinnacle, FTP-softat, Firefox Opera, Chrome. Toi on hyvin vittu toi Exploreri. No, sitähän ei tarvitse käyttää. Sitten Thunderbirdin on asentanut, niin mun tarvii toi XP-kone vielä tosta raapasta. Toivottavasti ne muuten ne mailit saadaan kopioituu sieltä. Facebook on laitettu. Tehdään semmonen peruskopsu nyt tästä näin. Kopioidaan drive. Jännä juttu, tää lukee osittain englantia, osittain suomea. Seuraava peruuta on noin, kopio koko kiintolevy. Tosta kopioidaan. Tää ei muuten kopioi. Jostain syystä. Mä oon omasta mielestäni kopioinut kyllä. Ei muuten suostu kopioimaan tämä ohjelma. No, hätähän ei oo tän näkönen. Me tehdään nyt sellainen juttu, että me puutetaan tää XP-tilaan tää laitos. Ja tota ja. Tässä on nyt sellainen juttu, että mun on pakko saatana saada klooni tosta perkeleen levystä. Se on niinku ihan ehdoton juttu.
Toi pitää vähän sellaista ääntä. Se varmaan kuuluu teillekin toi soundi tossa. Noi! Nyt saatana! Se on toi levy tuolla. Otetaas tää täältä. Onks se muuten toi? Mikähän se muuten vittu nyt ihan oikeesti on? Mikäs täällä oli käyttislevy? Mun mielestä se oli kyllä tämä saatana. Minusta se oli tämä. Katsotaas mikä tää on, jos tää on 80, ei kun 250, niin se oli tämä levy. Toi levy. Niin ja pitää kopioida tänne. Noin. Nää kaksi kopsataa. Mä haluun elää varman päälle tän homman. Otan ton levy vielä tuolta pois. 250-gigainen levy toiki. Mä en tiedä mikä, mitä tos on, mutta ton mä laitan nyt. Se saa nyt luvan olla tässä hätävarana, jos mulla joskus tää tirahtaa, niin mulla on kuitenkin sitten räkästä tähän. Mulla on kumminkin sitten mahdollisuus tempasta tota XP-tilaan tää laitos. Nyt palataan vielä hetkiseksi vanhaan. Puutetaan tää kapistus. Tost noin. Ja lähdetään kopioimaan tätä saatana 7-asennusta tonne toiseen huoneeseen. Eli mä haluun, tässä on nyt Windows 7 tälle koneelle asenne, mitä helvettiä. Insert boot disk, niin kun täältä pitää nyt sitten määritellä se, täältä pitää käydä määrittelemässä tota. Tää on vähän tyhmä tää biosi tässä, mikä mulla on. Miksen mä pääse perkele biosiin, saatana. Tää ei ota Dell-nappulaa, nyt vasta otti. Noi. Hartrix Disk Drive. Mikähän tää nyt oli, se oli 500. Se on 500 tosta. Miksei tää muuten lähde puuttaamaan? Katotaan. Mun mielestä se oli toi. Nyt mulla on muuten täällä. Katotaas lähteeks tää. Mitenkä? Ihmeen pitkää kestää, ei lähde käyntiin taas. Toi on ollut aina saatana. Heitetään tää ykköselle tosta. Tää meni taas ihan hakuammunnaks tää juttu. Tää lukee, että täällä lukee, että pitäis valita boot device. Valitaan se saatana jostain. Äkkiä nyt vittu. Tota namiskuukkelia pitää painaa. Mitenköhän tää nyt meni? Boot settings, configurations. Toi ei on nyt se. Mikähän täällä nyt ihan oikeesti voisi olla toi.
Mikäköhän helvetti se nyt ihan oikeasti oli? Se oli tota... Onks toi nyt Western Digitaali vai mikä perkele tää nyt saatana oli? Se on Western Digitaali, mutta se ei näy tossa listassa. Mistä se johtuu? Ei kun näkyy. Se näkyy... Se on ilmeisesti toi. Se on ilmeisesti toi F10 ja OK. Katsotaan lähteekö tää käyntiin. Suostusko tää nyt sitten käynnistymään tänään vai huomenna? Ei käynnisty vieläkään. Mitä vittua? Taas kesäkeittoa. Mä oon tämän tapellut aina. Tää on jotenkin mun mielestä niin vitun vammainen laitos. Tai mikset mee opettamaan isää nussimaan. Tulee internetistä viisaita ohjeita. Toi voitais kyllä... Voisko se olla toi? Kun mulla on levyjä täynnä toi kone, niin tää on vähän tällaista. Ei se varmaan käynnisty vieläkään, mutta kyllä se tästä kun aikansa runkkailee, niin... Kun mä nyt en tiedä ihan tarkkaan, mikä levy, ei se ole vielä tämäkään. Nytkö tää on sitten tässä? Tää elämä. Laitois mä sen nyt vittu ihan oikeesti oikeeseen paikkaan. Ja mun mielestä se oli toi levy. Mun mielestä se oli 500 giganen käyttislevy. Se ei oo toi. Mistähän mä nyt löytäisin sen? Se on perkele. Se on toi. Nyt sen pitäisi lähteä käyntiin. Vittu kun mä oon täällä käynyt kohlaamassa yhtä sun toista. Jos ei se nyt perkele lähde käyntiin, niin sit mä en taas tiedä, että mitä vittua mä tälle rupesin tekemään. Kestää ihmeen pitkään. Ei lähde käyntiin. Mä tiedän nimittäin sen, että tota... Täällä on pöly ihan vitusti. Mun pitäis toi melkein toi pölyn... Toi pölyn poistaja pitäisi laittaa tänne pyörimään. Tuolla on levy, tuolla on joku vitun tyhjä levy. Nää pitäisi kaikki käydä jossain kohtaa läpi. Kyllä se siinä niinku vittu näkyy. Äkkiä Dell-nappulaa pitää päästä painamaan noin. Minusta se jumalauta oli toi. Enable. Mun mielestä se jumalauta on toi.
Tuo voi kyllä disaploida tosta helvettiin. Mikähän tässä nyt oikeesti on se ongelman nimi? Ei on niinku olevinaan puutti levyä. Miksi tämä on nyt tällainen? Voi kun tämä on menikin nyt vaikeaksi. Katsotaas mitä tuolla tapahtuu. Pitäis olla ihan ok. Voi voi, kun tää meni nyt hankalaksi. Voi voi voi. Se ei kyllä ole mun mielestä toi saatana. Tossa on noita 2-terasia Samsungin levyjä, niille ei ole niinku vitunka virkkaa. Miksköhän tää muuten... Ei kun vittu, oliks... Tässä oli muuten saatana... Jossain oli mu... Oliks se toi USB Configurations vielä saatana? Tässä oli jossain tota vielä... Mistähän se... Mistähän helvetistä se muuten muuttu? Tässä oli jossain se... Sekin juttu oli jossain täällä BIOSissa, että tota... Nyt kun mulla on noita USB-tökkeleitä tossa kovasti kiinni... Niin me ei haluta nyt, sekin piti tota erikseen käydä laittamassa, kun... Eli jos halutaan asentaa tosta... Halutaan... Asentaa tosta tota... Toi muutetaan takas. Tomma muistaakseni kävin muuttamassa. Mä en tiedä mitä toi edes vaikuttaa. Eli mä en tiedä mitä täällä saatana USB devices enabled, niin täällä on tota, sen alla on port 64/60 emulaatio. Se oli disaploitu. Mä menin enaploimaan sen saatana tos jossain kohtaa. Restore on AC Power Loss, täällä on Power Offi. Noihin ei mennä koskemaan puutti. Missähän helvetissä se oli se... Jossain oli nimittäin... Se USB-puutti. Mä en vaan nyt muista missä se täällä oli. Perkele, kun muistas nyt vettä.
Missäköhän se oli, saatana? Jossainhan se oli. Koitetaan tällaista. Minusta se on toi levy ykköseksi, perkele, se laitetaan tonne ja sitten puuttiin laitetaan tää sama ja... Katsotaas mitä se saatana nyt sanoo. Kun se voi olla, että se yrittää käynnistyä tuolta saatana jostain etsiä USP-tökkeleistä tota... Ei oo vieläkään... Ei vittu, mä en saa tätä konetta taas käyntiin. Mun mielestä tuossa on XP saatana tuossa. Niin vittu, nyt mä otin sen pois perkele päältä. Ai jumalauta, tää on perkele perseestä. Noin. Että mene kouluttamaan saatana nuoria. Niinkö se jotenkin meni? No, mutta kun tuolla on vatipäitä täynnä saatana tietämättömiä ihmisiä, mitkä ei niinku tiedä hevon vittua mistään. Laitetaan se tolleen. Mä en nyt vaan ymmärrä, miksen mä saa tota... Tätä tästä nyt käyntiin. Mun mielestä toi levy oli oikee. Tossa on noin Samsungit. Mun mielestä tää on ihan ok. Mikä helvetti toi portti 64/60 emulaatio nyt sit vittua? USB 2.0 controlled mode, se on ihan jees. Tossa on monitori 3.3 volttia, 3.296, kyllä se käytännössä on 5 volttia, 5.043, mutta meitä ei nyt kauheasti kiinnosta. 12 volttia on 12.3 volttia. Ei kai se tossa kohtaa vittuakaan meinaa. Mitenköhän tää perkele menee tälleen? Minusta tää oli kyllä ihan ok. Exit ja tallenna ja näin. Mutta ei se äskenkin, mä olin tällaisella asetuksella liikenteessä, niin ei tää suostunut puuttaamaan. Ei onnistu, ei onnistu, ei! Mikä vittu tätä nyt vaivaa? Lähdä sitä kone vielä kiinni.
Noin. Asetaas tota. Mun mielestä tää nyt kuitenkin oli tämä. Mun mielestä se menee ihan oikein. Se menee tonne noin. Kyllä. Lyödäs tää tänne kiinni. Tää on joku haista. Vittu, tääkin on 500 gigainen. Voisko tää... Onks mä nyt sitten vittu laittanut väärän levyn? Katsotaan nyt sitten perkele, onks se tää. Kun ei näissä lue missään mitään, niin tää on vähän tällaista. Voisko se olla toi? Ja nää satajohotkin, nää on sellaista paskaa käteen meininkiä. Nää on nimenomaan sellaista paskaa käteen meininkiä. Kun ei kestä tota, se on nyt tän rallin jälkeen, niin... Nyt siellä on Hitachi ykkösenä. Ja tuolla on Hitachi ykkösenä F10 ja OK, eli tallennus OK. Muistinkohan mä nyt vittu sitten väärin? Tää on oikeesti, tää lähtee puuttaamaan. Se on varmaan tää Hitachi ollut sitten tässä kiinni. Se mä muistan nimittäin, että mä laitoin toisen toho ja toisen toho. XP lähtee käyntiin, voiko on kaunis lippu, mistä tulee Hitleri mieleen, toi punainen, vihreä ja sininen näin. Se on vähän niinku sellainen tuhatvuotinen valtakunta, mikä tulee tota kaikille iloisesti, mukavasti. Musta ruutu. Mennään nyt vielä tää päivä. Tuleeko salasanakysely? Se oli varmaan, kuulkaas, tää vittu, ja täällä ei nyt toimi sitten hiirulainen. Miksei se muuten toimi? Onko se nyt sit saatana, kun... Mä en muista, millä vitulla tää... Nyt täällä sytty tiimalasi, näinköhän tää hakee ajureita tähän hiirelle. No! Kun mä en nyt muista, millä vitulla tää... Jollainhan tää liikku. Nyt saatana vahinko kävi. Lähtis tää puuttua. Miksei täältä nyt sitten löydy tota... Miksei täältä nyt löydy mulle hiirtä sitten ollenkaan? Tääkin on nyt semmonen... Taas kyseenalainen juttu. Se on, kun on noita uspihupeja jumalauta tossa perkele. Tää on muuten... Tää on nyt oikea levy. Mulla oli väärä levy, ihmiset kiinni. Tää on tällaista. Joo, found new hardware. Generic USB hub. Kun nehän ei ole samassa järjestyksessä koskaan, saatana, nää... Nää tota... No, vittu, koita nyt syttyä hiireen se valo. Noi, vilahti. Nyt se toimii. Sytty, näettekö te? No, koita nyt jumalauta se ajuri hakee sieltä. Ei helvetti, mä... Joudun lopettaa XP:n käyttämisen. Tää on kyllä oikeesti aika surullista. Enkä mä lopeta, vittu. Radionkoneet pidetään kyllä saatana XP:ssä, ellei 2-tonnisessa. Ku ei tarvi, mutta... Oikeesti mä pärjäisin täällä XP:lläkin ihan helvetin hyvin, mutta... Tässä on nyt sellaisia tietynlaisia kuvioita, että
Vittu, koita nyt hakea se ajuri, saatana, täältä, kiitos. No. Tää asentelee taas kaiken näköistä tauhkaa täällä. Mulla ei ole kaikkia ajureitakaan tallessa. No, koitan nyt hakea. Hidas tää saatana on. Voisi olla, että tää XP:kin on aikansa menetetty, mutta... Mun piti tänäänkin, kuulkaas ihmiset, ruveta ottaa viinaa, mut kun ei maistu, saatana. Nyt liikkuu hiiri. Ihanaa. Mitä täällä on? Nyt tää haluu asentaa jotain softaa taas. Tää haluu asentaa tän WinTVn tässä näin. Sekin pitäis muuten koittaa, että saas mä sitä pelaamaan. Heitetään tää nyt tänne takaisin. Noi. Ai ai. Tää lähti päivittelemään. Niin ja sitten toinen juttu, mitä mä en tohon 7 saanut pelaamaan, niin tässä on 2 verkkokorttia tässä koneessa. 7 löyti kyllä integroidun verkkokortin ihan heittämällä. Heitetään toi hieroottu tonne toiseen näyttöön ja aloitetaan sähköpostiohjelma päälle. Ja... Sitten lähdetään kloonaamaan toi käyttis tosta. Noin. 8.27 on vastaanotettu aamulla viimeisin sähköpostiviesti. Onkohan tänne tullut mitään muuta kivaa? Tänään ei ole nimittäin ehtinyt. Ei kun oon mä jotain maileja lähetellyt tuossa tuolta. Nyt mun pitää Thunderbird asentaa tähän koneeseen. Ja mun pitää jättää, onks meillä muuten vittu kiintolevyllä yhtään vapaata tilaa? Tääkin on kysymys sitten merkki, että onks mulla tilaa tässä. Tässä tota, tällä levyllä. Hidas tää saatana on. Se voi olla kyllä, että kun tää on aika vanha asennus. Mä oon kyllä tätä siivoussoftilla ja kaikilla tällaisilla yrittänyt pitää kunnossa. Mutta nyt jumalauta tuli palvelimelle, kuulkaas tota Windows 7 kansio-ohjelmiin. Ihan sen takia, että... 110 gigaa vapaata levytilaa. Paljon meillä on tuolla perkeleen sähköposteissa. Vittu, meneekö täällä nyt? Jumalauta, kattokaa, kärpänen on perkele. Täällä menee jo kärpänen, kattokaa. Tää on kyllä sellainen mulkku tää kärpänen, että se saa kyllä lähteä vittu nyt viimeiselle matkalle. Mä en näitä halua ollenkaan. Vittu, mua ärsyttää nää tällaiset paskapäät. Tonne lavuaariin uimaa vettä perään noin. Lähet kohti Itämerta. Kohta varmaan taas joku eläinsuojelija vittu mun kimpussa, kun mä pistän sen kärpäsen menee tosta. Toisaalta täytyy sanoa, että kyllä se kärpänenkin saattaa tuntea. Mut vittu, kyllä niin vittumaisia otuksia oikeesti on, että niitä mä en tänne kaipaa. Tosta kopioidaan tonne. Mennään tekemään kloonikoe kerran, vittu kloona. Tossa se nähdään, XP:stä ei voi luopua, saatana. Meillä on hyviä ohjelmia olemassa, mistä me ei todellakaan voida luopua. Ihan äkkiä. Mennään taas tähän tuttuun nurkkaan. Tuttu nurkkaus. Otetaan tosta toi tonne. Toi tonne. Siinä on muuten... Olikohan siellä nyt pasiradiot vai mitkä perkeleet mä sinne varmuuskopioitsin. Tässä on näitä 256 kampoja. Tietysti yksi vaihtoehto olisi pitää tuota XP-levyä tuolla aina kiinni. Ja sitten
Noin, toi tonne. Ei ole vielä virrat päällä. Sitten laitetaan tosta XP:tä käyntiin. Tääkin taas kestää jonkun aikaa tässä puuttailla. Mä teen tosiaan täydellisen kopsun. Varmuuden vuoksi mä teen sen tänne. Tälle levylle. Tää on vanha paska, mutta se on ollut muuten, itse asiassa se on ollut tuolla koneessa joskus käytössä. Kun mä luulin, että siinä on vikaa, mutta ei siinä ollutkaan vikaa. Ja mulla on data ollut ihan muilla levyillä. Ihan sen takia, saatana, kun jos tulee jotain oikeasti kovalevy pölähtää tai jotain, niin ne pitää olla aina jossain jemelissä sitten piilossa. Tietyt datat. Ja jos sen takia jos ihmiset haluaa lahjoittaa mulle paskalevyjä, esimerkiksi tällaisia 80-gigasia 100-levyjä, IDE-levyjä, niin mä teen aina käyttöjärjestelmistä backupin sinne, täydellisen backupin. Niin jos mulla pölähtää levy, niin mä voin backupata sen sitten jonnekin ja taas mennään. Ja niin kuin mä nytkin ajattelin ruveta tekemään, niin mä teen tästä täydellisen levy imaken, saatana, ja toi softa ei vaan vittu toimi. Mä oon käyttänyt sellaista softaa kuin Kasper XP. Ammattilaiset varmaan naureskelee tolle, mutta se on niin helppo käyttönä. Ja mä en nimittäin Ghostia osaa käyttää. Mä oon sillä niin vitun monta levyä vetänyt vituille, että mä en enää rupee sitä edes perkele haaveilemaan sen käyttöön. Niin, että miten se menikään. Mene opettamaan nuorille vittu elektroniikkaa. Tai jotenkin tälleen se taisi mennä. Jotenkin tuntuu kyllä niin hauskalta lukea noita kommentteja, että kun ihmiset neuvoo perkele, miten mun pitäisi niinku tehdä asioita. Sitten ne kuitenkaan ei tiedä kaikkea. Tai luulee tietävänsä. Pitävät mua semmosena vitun nerona. Oma joitain juttuja mä osaan tehdä, juu, mutta ihan kaikkia mä en osaa tehdä. Ja mun toi tietomäärä on... Se on kohtalaisen rajallinen, jos ihan suoraan sanotaan. Katsotaas nyt, mitä tää täällä latailee. Mitä tämä täällä latailee? Mitä mamu duunaa? Tästä tuli aika pitkä video. Mutta onks toi niin vaarallista? Joka tapauksessa MTF-sää tässä kuitenkin hierotaan. Eikö se pitäisi olla ihan samaa paskaa tossa joka puolella. Tonne on asennettu Windows 7 ja siellä on ton koneen ajurit, mikä tossa äsken näkyy. Missä meidän avasti viipyy? Miksei se lähde käyntiin? No, saatana, tee jotain. Kovin on hidasta toimintaa. Tääkin on mielenkiintoista, tää tällainen saatana Windowsin touhu, että kone rappeutuu rappeutumistaan. Lyödään tää tulille. Katsotaan, löytääks tää mitään. Avastia ei muuten näy missään. Jostain syystä. Ton se joka tapauksessa löyti. Avasti ei lataantunut. C-Keitti, ST, Disk Drive. Kuunnelkaa, mitä soundia se pitää. Toi ei ole ihan terveen ääni. Vittu helvetti, nyt se rupes rallottaa tänne. Avaa nyt se kansio. Tää on O-asema. O-asema, ja sit heitetään tähän toinen levy. Se on 80, mulla ei näin paskaa levyä täällä toista oo. O-asema. Tuolta kopiointisofta, noin. Copy drive, next. Next. Nyt etitään levyjä, mitä tässä koneessa on. Avasti ei muuten lataantunut. Tä.
vittu, mikähän tää nyt sitten oikeesti oli? Nyt se jää mulle kyllä hyvinkin hämäräksi, että mikä levy toi nyt oikeesti oli. Vittu, mä rakennan tänne oikeesti kyllä nyt sellaisen pelkästään kopiointikoneen. Missä ei joku käyttöjärjestelmä levy ja... Ja näin. Oliko se O nyt sitten ihan oikeesti, niin... O on tyhjä levy. Selvä. Mikä vittu se oli se... Mikä vittu se oli toi... Tämä on O. Saatana, onko se nyt vittu silleen, että se hävisi jonnekin? Otan nyt vittu, mä haluan tietää, minkä se tuohon heittää. Väsyttää. Täytyy lähteä rontille heittää vähän ruokaa. Ja toi pitää kyllä ikävää metakkaa toi. Onko se nyt sit F? Ei. Näkyisikö se tuon levyhallinnassa jotain? Settings. Otetaan se tonne. Eikö tää nyt sit muka tunnista tota levyä? Disk management. Se on varmaan toi P, niinku perse. Minkä vitun takia tää saatana vippas tän P? Se pitäisi olla verkkolevy, perkele. Ja sitten tääkö on O? P on tuolla. Ja tuleeko tästä nyt sitten O? Mikä tästä nyt tuli? Ei jumalauta, nyt sieltä hävisi niinku kummatkin. P ja O. Miten vitus tämä on mahdollista, kun tuolla näkyy saatana... Ei jumalauta, tääkin on. Tässä on liikaa liikkuvia osia. Copy. Katsotaan mitä täältä nyt löytyy. Next. Next. Tuossa on toi, toi levy, kopioidaan minne. 80. Ei jumalauta, kun ei näy täällä listalla sitä perkeleen toista levyä. Tää on nyt taas ihan mahdottomaksi mennyt tää homma. Se on O. Vittu, mä menen muuten ja poistan ton vitun koko paskaosion tosta. Tuon voi poistaa, perkele, tosta. Nyt siellä on ainakin osioomaton osio. Koitetaan uudestaan. P kopioidaan tonne. Nyt sen pitäisi antaa mulle levyn tunnusta pelkästään, ei mitään muuta. Ei vittu, kun ei näe. Miksei näe? Mikä tänne aiheuttaa? Tää menee nyt jumalauta vittu taas mun mielestä yli hiiliseen. Ja ihan oikeesti helvetin paljon yli hiiliseen. Tääs
perkele sellainen juttu, että siirretään tämä käyttislevy tänne toiselle puolelle. Lyödään se päälle, katsotaan mitä täällä nyt tapahtuu. Toi kyllä pitää vittumas täältä. Vittu kun olisi 500 gigasia levyjä. Ja mulla ei ole mitään käsitystä, että toimiiks nää. Musta tää menee vähän... No tossa olisi 64. Vittu, laitetaan tohon seiskakoneeseen, niin tehdään perkele... Tehdään saatana tälläni. Lyödä tollanen sinne. Jos tää nyt suostuisi sit kopioitumaan. Mulla ei ole mitään tietoa, että missä kunnossa nää on. Mä en muista, mistä nää edes tuli. No. Mikä vittu tässä nyt oikein mättää? Toi on... Ei helvetti. Minkä takia tää ei niinku näytä yhtä aikaa näitä? Oon mä ennen nää kopioinut, saatana. Koitetaan sammuttaa toi vielä kertaalleen. Vai pitäisikö tää vielä puutata? Koitetaan nyt mitä täällä tapahtuu. No. Nyt siinä näkyy kummatkin. Disketti 10 tai levy 10 ja 11. Jos me päästään sitä kloonailemaan. Toi vitun P pitää saada kopioitua tonne Olle. No, tee jotain. Se näkyy tossa. Next ja tonne kopioidaan. All data on disk 12. Maybe last if you continue. Niin me... Ei perkele! Ei vittu! Tää ei nyt vittu toimi. Tää XP saatana ei osaa tota... Tää ei osaa perkele, niin... Tässä on yksi juttu nyt, mikä pitää nyt vittu oikeesti... Mä lyön tän vielä kiinni tän paskan tässä. Mulla on verkkolevynä P-asema. Ja tää... Saatana Windowsi oli sitä mieltä, että toi levy on P. Mut sitten taas mä oisin lähtenyt tekemään kopiot. Oisko täällä on niin tyhmä, että se olisi tehnyt kloonin tonne verkkolevylle. Nyt vittuun toi... Toi. Mun on pakko rakentaa ihan oma kloonausjuttuyksikkö tänne. Ei tästä tuu hevon vittua. Tääkin on periaatteessa asioita, mitkä pitäis niinku toimii heittävällä. Sitten mä en näe tänne. Missähän meillä olisi toi... Missähän vitussa meillä olisi toi... Meidän pitäis olla jossain... Meidän pitäisi olla periaatteessa silleen, että meillä ei ole nettiä täällä ollenkaan. Me ei tarvita nyt tähän kohtaan nettiä.
Ja toi saatana asema tosta kiinni. Tämänkin videon, jos te katsotte, niin mä suosittelen menemään hoitoon. Nimittäin tässä ei varmaan kauheasti katsottavaa ole. Hoho. Nyt meillä ei pitäisi olla nimittäin nettiä täällä. Ja tossa puutis meni joku kyllä vituilleen, koska tota avastia ei tullut tohon pyörimään. Joskus nimittäin käy silleen kummallisesti, että joskus nimittäin käy silleen ihan ihmeellisesti, että tää ei lataa loppuun asti. Mä en tiedä, onko se kiintolevy vai onko se rautavika vai mikä. Sitten kun puuttaa uudestaan, niin taas menee. Että nämä on näitä tällaisia selittämättömiä juttuja, mitä ei ihan aina voi ymmärtää. Että mistä vittu ihmeestä on kysymys? Otetaan tosta noin. Noin. Katsotaan taas, mitä täällä niinku tapahtuu. Ja näin. Mitä täällä nyt sitten ihan oikeasti tapahtuu? Ai ai. Meneehän ne sunnuntaipäivät näinkin. Tähän on perin rattosaa ja mukavaa ja tälleen. Nyt meillä ei pitäisi olla verkkoyhteyksiä täällä. Mutta tosiaan mun täytyy kyllä rakentaa semmonen XP-kone tähän, että mä en asenna mitään muuta kuin ne kloonaussoftat ja tällaiset. Ja toi kelkka siihen kaveriksi. Et ainoastaan on niinku, mistä kopioidaan ja minne kopioidaan. Tääkin kone on me... Silloin joskus aikoinaan, kun oli noit harrastenurkka ja kämppä eri rakennuksissa, niin mulla oli, mä pyrin pitämään niinku, tai mulla oli niinku pakko olla kummassakin paikassa, niin oli tietty X määrä kiintolevyä. Nythän tuossa on palvelin, missä ei muuten enää ole kuin 6 teraa levytilaa, saatana. Mulla on kaikki pasiradiot on siellä ja josta se oikeasti vittu, miten täällä voi olla netti edelleen? Saatana. Eihän tää helvetti, missä mulla on vittu? Taskulamppu on tällainen. On mulla taskulamppuja, joo, mutta onks täällä lisää jossain näitä vitun verkkonaruja? Onks tossa nyt sitten jossain? Missähän se nyt sit vittu taas ois? Se on USPi. Ei vittu, kyllä mä sanon. Miksi tämäkin pitää olla näin vitun ahtaassa paikassa tää kone? Perkele. Oho. Otetaan nyt sitten. Otetaan nyt sitten ihan reilusti taas tänne päin. Päästään ihmettelemään näitä juttuja. Se oli se johto muuten jostain syystä, vaikka mä sen omasta mielestäni vedin irti, niin nyt täällä ei perkele oo mitään. Katsotaan sit se. Noin, nyt sinne ei enää saa yhteyttä. Nyt saatana tää paska kii tosta toi auki. Katsotaan, että me löydetään nämä levyt. 250 gigainen ja teranen pitäs sieltä pompsahtaa ja aletaan tekee kloonia. Tää vois periaatteessa muuten tehdä läppärilläkin tän hommat. Vois jonkun
paskaläppärin vaan järjestää tohon ja... Ja tota... Siihen toi kelkka sitten kiinni ja... Nyt täällä on P ja O. Niin, mä en ymmärrä, mistä tää vitun asema... Mä muuten muutan sen nyt sit saatana kuitenkin johon muuks. Mä muutan sen vaikka T-ks saatana. Oon ihan varma, että haluun muuttaa. Noin. Sitten otetaan tosta vittu toi softa käyntiin. T kopioidaan. Next, next. Kauhea rallatus sieltä kuuluu vittu. Toi kopsataan nyt vittu Olle. Noin, nyt se löytyi ihan nätisti. Kaikki data katoaa mahdollisesti, jos jatkat. Mitäs luulette muuten, lähteekö sieltä data kävelee, kun mä tota kopioin kaiken tonne. Ja annetaan kaikki mahdollinen vapaa tila tälle partitiolle. Ja sit lähettiin vittu tekee täydellistä kopiota. Nyt ja next ja next ja noin. Nyt vilkku tuolla luku. Joo. Nyt me tehdään kopio tuolla kelkalla tosta levystä tonne toiselle levylle ja nehän on sitten tota ne on tossa ne levyt. Eli kyllä se varmaan toi Teranen nyt sit kumminkin valitettavasti. Mun mielestä se olisi hyvä levy se on, mutta jos se olisi vähän nopeampi. Vittu kun saisi jostain sen vitun nopean levy, vaikka 80 gigasena, niin kaiken muuskeidahan voi sitten tunkea minne tunkee. Kuunnelkaa. Mut nyt se lähti kopioimaan ihan kaikkea. Nyt mennään kattoo Rontille ruokaa. Se saa mun puolesta kopioida siinä. Mun piti vaan tuota seiskaa kokeilla tossa, mutta mä tulin siihen lopputulokseen, että saatana, sehän toimii. Ja kai se on pakko nyt ruveta opiskelemaan tuota vitun paskaseiskaa, kun oikeesti... Kun. Ei sille nyt vaan voi mitään, se on nyt vaan... asennoiduttava sitten näin, että nyt tehdään täydellinen levykopio ja lähdetään nyt taas tuosta hernekeittopurkillinen. Noin, nyt meillä on tuossa ärtsopat tulossa. Tää on sitä edellisestä videosta sitä edullista. Ja sit lähdetään uppimaan tätä videoa. Huom, Windows XP:llä. Eli toi on neljäytiminen kone kuitenkin. Tää ei uskos, että toi harakan varvas on vittu oikeesti mun paras tietokone käytännössä. Millä mä noita juttuja hoitelen. Niin. Nyt mä tota pistän tästä. 155 gigaa on tuolla tavaraa. Eli mä voin ruveta asentaa sitä Thunderbirdia tänne ja tuoda kaikki kopiot. Ja sit mä pääsin kopioimaan. Toivottavasti se sitten on tossa 64-bittisessä vittu sitten taas periaatteessa samalla tavalla. Toivottavasti. Eli homman nimi on se, että mulla on täällä Outlook Expressissä. Esimerkiksi tossa on 16.5.2006 kansio. Katsotaas muuten... Mulle on eräs henkilö täällä, mikä itse teki saatana nyysseissä, niin se teki kaiken maailman kullinlutkutusryhmiä sinne. Niin se on lähettänyt mulle tuota ohjeita, ryhmän luontiohjeita periaatteesta.
Sitten, onko omassa kämpässäsi johdot ja tavarat järjestelty niin, ettei koira ala niitä tonkimaan? No mitä vittua se jumalauta, kaikkea paskaa mullekin tulee ihan oikeasti. Vittu, ihmiset on kyllä oikeasti ding dong saatana. Kuka meille on lähettänyt poliisi.fi 12.5.2006 tullut? Sitten täällä on Sippo lähettänyt mulle tota HTML-koodia 12. toukokuuta 2006-649. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Rontin kuvia täällä. Joo. Tässä on tällainen, niin kuin, tällainen aihio. Että vasen teksti ja oikea teksti ja näin. Mä en oikein silloin tiennyt näitä juttuja, että Sippo vähän jeesas mua. Hei, nyt mä rupeen uppimaan, kuulkaa sitä videoa. Mä en tiedä, miten pitkä video tää on, eikä mua kiinnostakaan. Toivottavasti jaksoitte kattoo. Täällä on nyt tällaiset säädöt menossa taas. Tai siis, tää paikka ei valmistu varmaan ikinä. Täällä on aina tällaiset, kello on jo kohta 10. Viinaakin olisi 2 litraa. Ei ole maistunut. Mutta joo. Eiköhän tää kulkaas tästä. Ei muuta kuin morjesta pöytään.